Hyvää ystävyyttä toivotan lapselle ja nuorelle. On lämmin sydän mieli, tuo ystävyys. Nämä neilikat ja ruusut toivottaa kissanpentu tässä jokaiselle tähän ystävyyden taikaan. On ystävyys kuin taikalampun taikarakkauden. On hellä lämmin sydämeni mieli. On ystäväni mulla tuo taikarakkauden. On hedelmät tuolla lämpöisillä mielin. Antaa rakkautta appelsiinit, omenat ja sitruunat ja muut jokaiselle terveellistä vointia. On hellyys lämpö tuo taikarakkauden. Kauden on neilikat ja kukat tässä toivottaa teille. On ystävyydellä lämmin sydän liekki rakkauden. Ihana ystävyyden taika hetkeen. Hyvää rakkautta hetkeen jokaisen ystävyyttä. Toivottaa meikäläinen. Nähdään kuulla ystävät.